Parasta joulussa. Semmoinen yleinen rauhoittuminen perheen kanssa kotiin. Paras joulumuisto. Kyllä se on varmaan se pukki on odotettu ikkunalaudalla ja käyty välillä kurkkimassa ovesta, että koska se tulee. Mieluisin jouluruoka. Kinkku. Paras saamasi joululahja. Se on se Sega-pelikonsoli. Jos saisit antaa joukkuekaverille yhden joululahjan, mitä antaisit ja kenelle? Aleksi Lehtimäelle uuden tupuskurin autoon. Hyvää joulua kaikille. Muottivalinta! Ketä se ei mun puhuta? Mä otin haukkuun. Ei muuta kuin oikein hyvää joulua. Oikein hyvää joulua. Joo.